Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Onpa hyvä vaahto. Nyt me tehdään mango-suklaakermakakkua. Täällä on kananmunat ja sokeri vaadotettu. Ja nyt mä lisään sitten kuiviaineita, vehnäjauhoa, leivinjauhetta, appelsiinimehua ja sulatettua rasvaa. Vähän niin kuin vuorotellen kaikkea, että saadaan se hyvä kiinteä rakenne. Sitten vielä kaakaojauhe mukaan ja sitten tämän jälkeen niin levitään se tuohon uunipellille ja kypsennetään se levy sitten tuolla uunissa. Me tullaan käyttää sitä niin kuin kahdessa eri kerroksessa tätä pohjaa. Uuniin 200 astetta ja 15 minuuttia. Nyt sitten tehdään täyte, eli mulla on kerma täällä vatkattuna valmiiksi. Lisätään 0,5 desiä suklaakastiketta ja yksi purkki, noin parista grammaa tätä turkkilaista jogurttia. Ja sitten mä laitan pohjaan tänne tätä täytettä, tuoreet hedelmät päälle, toinen kerros samalla tavalla ja näin me saadaan herkullinen kakku. Kostutukseen käytetään sitä appelsiinimehua. Kakku alkaa olla viimeistelyllä vaille valmis. Mä väitän, että tän kakun yksi tärkeimpiä asioita on syöntikypsä mango. Ne on aina pehmeitä ja kypsiä. Makekaa näitä, kun teette mangosta erilaisia herkkuja. Nyt vielä viimeistellä tällä reunamurulla. Mä leikkasin nämä palat tästä ja ne on huomenna kivasta vaikka kahvin kanssa nauttia vähän keksityyppisesti. Tällaisen hyvän kakun tietysti kruunaa hyvä tummapahtoinen kahvi. Huomenna homma jatkuu. Nähdään. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.